Moi kaikille. Täällä on mun uusi kanava, jonka nimi on joku stoppari oottakaa. Stoppari 100-500. Niin. Ja jos sanotte, että mä noutan itseäni, mä en kuvaa mun naamaa tai jotain tämmöstä. Tuolla näkyy joku tyyppi. No, tää video oli tässä, mä vaan sanoin kaikkea juttu. Kohta tulee musa. 1, 2, 3. Ei oo niin hyvä musa. Mut täällä oli stoppari 100-500. Bye bye. Tai heippa.